Miten tuhotaan nuo? Niavoimalan tekemällä ydinvoimalla muutetaan niistä muurahaisia, perustetaan muurahaisfarmi ja sitten laitetaan niiden päälle ketsuppia ja syödään ne. Hyi, tehdään niistä mieluummin paistosta. Ai, muurahaispaistosta hyvä idea. Joo, ensin pitää kuitenkin löytää erikoisjytkypommi ja tehdä niistä muurahaisia. Ai, niin kuin pommin etsinnässä. Sopii. Tuhotaan ne. Okei. Katsokaa muitakin muurahaisfarmin videoita, vaikka ette pitäisikään tästä, niin meiltä löytyy erilaisiakin videoita loppu.